No niin, morjesta. Seuraavana 368 harjoitusjärjestelmässä on vuorossa liikemallien ominaisuusharjoittelu. Eli nyt olemme 368 elementeissä käyneet siis läpi aktivoivan lämmittelyn ja sen jälkeen liiketaitoharjoitteluosuuden. Ja nyt sitten siirrymme varsinaiseen harjoituksen pääosuuteen, eli liikemallien ominaisuusharjoitteluun. Tälle elementille on siis annettu nimi liikemallien ominaisuusharjoittelu siitä syystä, että siihen kuuluu 6 eri liikemallia, jota harjoitellaan. Ja nuo 6 liikemallia ovat kyykkyliikkeet, askellusliikkeet tai askelkyykkyliikkeet, yhden jalan liikkeet, työntöliikkeet, vetoliikkeet ja kiertoliikkeet. Eli 6 erilaista liikemallia, joista tehdään sitten erilaisia variaatioita ja kehitetään ominaisuuksia sen mukaan, onko kyseessä kestävyysharjoittelua, pikavoimaharjoittelua, perusvoimaharjoittelua, räjähtävän voiman harjoittelua ja niin edespäin. Eli nuo 6 liikemallia ovat siis kantavia teemoja tässä seuraavassa osuudessa.